No morje morje. Tästä ollaan vielä kertakielon päälle toi toinenkin Monkey Head. Nyt on mojitto. Sen verran mä katsoin tossa, että nämä on Lidlistä ilmeisesti. Ja nämä on kaikki viinistä valmistettuja. Eli joku uusi innovatiivinen hieno tapa tehdä juomat väärin. Sillä että niistä tulee aika pahan makuisia. Saatatte ehkä huomata, että se on auki. Mä ehkä vähän niin kuin kuvasin tämän videon jo, mutta mä satuin vahingossa vaan ottamaan pelkän valokuvan itsestäni. Hupsista keikkaa. Tää ei ehkä ollut ainut drinkki tänään. Tämä ei maistu mojitolle. Ei niin ollenkaan. Lopussa on semmonen pieni mojiton maku. Aika pieni. Mutta niinku... Muuten tää oikeastaan maistuu semmoiselta niinku hyvältä kotiviiniltä. Ja kotiviinihän nyt ei oo kovin hyvää siis. Joo, älkää ostako tätäkään. Ja itse asiassa tästä voin sanoa, että älkää kokeilko näitä Monkey Head-tuotteita. Nämä eivät ole hyviä. Nämä ovat täyttä kuraa. Joo. Morje morje.